There's a place in my mind, no one knows where it hides, and my fancies is blind. It's a castle in the sky, the world I would pass by the land. Tiiliskivi Tellingiltä putos suoraan päähän, siihen joku toinen ehkä kuollut ois. Mä vain mietin vittua, sen hyvin ymmärtäähän, kun en mitään muuta ajatella vois. Mä sämpyläni hotkaisin ja tiilen tieltä potkaisin. Vaik elämäni olis kuinka pielessä, on mulla vittu aina mielessä. Jouduin siitä merille ja kreikkalaiseen laivaan, siellä kaikki veti mua perseeseen. Pysyvästi joku sopeutuu kai siihen vaivaan, ellei ole uskollinen itselleen. Mä puosun alla parkaisin, mut luontoni vain karkaisin. Vaik elämäni oli melko pielessä, niin vielä vittu pysyi mielessä. Paatista mä pakenin, jäin soittajaksi Kuubaan, kansainvälisesti bändi tunnelmoi. Kateellinen kitaristi ulosti mun tuubaan, jonka jälkeen siellä enää banjot soi. Se aika oli raskasta, kun... So clap, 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 so clap. So clap, so clap, yeah. So clap, so clap, yeah. So clap, so clap. Yeah, whoa. Me say me want see everybody a move. Dance all enough, that man coming at you. We just want big up QTB, Bob Sinclair. It's a dance thing, you see me? Somewhere you just bounce up. Yeah. Everybody dance now. Let's go.